mi tu gente. ¡Satanan paskalousa, se ovi auki! Onko se se pikku ovi? Se ovi pikku auki! Ymmärrätkö sä vittu persereikä? Kattopa sun yhtysä röskässä, Fem! Isäs pieni! Se ovi auki, vittu et sä ymmärrät suomea! Vittu! Ja mun kulli pieni on ruma on. Mitä? Samoit sä mun kulista, jotta vittu kyrpä Kuka sitä kaipaa? Kuka sitä kaipaa? Pekkun perse, Alpon perse. Isäs pitu! Ne on kuolleita kolmatta vitu mulkku! Se oli auki, mitä sä ymmärrät suomeen! Vittu, onko sä ymmärrät suomeen? Ja mun pullo, tyhjää on piinaton. Ja mun tyhmä hintti viinaton, viinaton. Ja mitä vittua täällä tapahtuu? Tuliko selväksi, hä? Tässä on viimeinen kaveri, vitun luoja! Satana! Ottaa omat! Vittu! Vitun luoja! Satana! Voidaanko talkkari tuoda lisää pilveä? Pääsee hakkaan teitä lisää! Joo! Morjens. Me ollaan kohta sulkemassa ja ekaan sulle pitäisi lähteä kotiin päin. Ja miten niin? No sä punkkaat täällä jo kolmatta yötä. Ja jos sä sitä jammua pelkää, niin homma on joku muija ja sen tykö asu. Sä et nähnyt jammua, kun Rantala ruikkas sen naaman. No joo, mutta se on semmonen juttu, että jos viranomaiset saa tästä vihiä, että täällä joku asuu täällä baarissa, niin mähän sitä joudun kusaa. Okei, sitten sä. Tossa on tästä parista päivästä. Tästä luvun piikkiä se on. Oh,
Hei morjens, tuu sisään, ota pullo. Onks sä Jamu vihdoinkin tehny sen pankkikeikan, mistä oot aina kännissä puhunut? Meillä oli paljon parempi idea. Soitettiin Alpon porukalla ja sanottiin, että antakaa 10 000 taikka muuten tapetaan teidän poika. Mä oon todella pettynyt teidän toimintaan. Olisitte pyytänyt 100 000! Alpo, tuu käymään täällä. Mitä nyt? Miks et sä sanonut mitään? 100 000 meillä on isompi raha. No kyllä me näillä tää ilta pärjää. Jatko vaan. Älä murehdi. Tuu vähän ottaa kaljaa tonne. Mä en kestä tätä enää. Se on Jammu. Se on kaikkein julmia. Kiaroja, sadistisia, katalia, säälimättömiä. Ihminen on koko maan päällä. Itse asiassa ei se edes ole mikään ihminen enää. Se on antikristus. Se on puhdas paha saatana. Ja te olette kaikki sen kätyreitä. Velvetin enkeleitä. Äärin pikkukepposessa. Me pidettiin vähän hauskaa skalia. Ja pikkukepponen! Meidän vanhemmat joutu myymään. Meidän vanhan sukutilan. Se oli yli 100 vuotta ollut meillä. Semmonen kepponen. Eli kalja. Kuinka monta kertaa mun tarvii sanoa sulle, että en mä juo kaljaa? Miten sä sitten luulet, että nämä hommat kääntyy parhain päin, jos sä et ota kaljaa? Mä en tiedä. Mutta jotain, joku ihme on kohta pakko tapahtua tai mä saan... Halo? Mitä sä Alpo oikein touhu? Mä sain kuule soiton tuolta opiskelijoiden vuokravälityksestä. Mä sain ikioman yksiä. No niin, vihdoinkin vittu, saa olla ihan rauhas. Voitteko te pojat auttaa mua kantaa näitä laatikoita tonne alas? Mä voin auttaa, satana! Ei tarvi auttaa. Maksa. No mitä nyt? Maksaa! Palvelumaksua muuttoavusta vittu, ala maksaa! No enkä nyt tommosesta ala maksaa! Mitä? Maksaa! No ok, paljon sä tarvit? No paljon sulta löytyy? Siinä, pidä koko lompakko! Onneksi ei tarvi enää kauaa kärsiä tätä. No niin. Mä menen nyt! Oli kiva tunte! Toivottavasti ei tavata enää. Vai mitä? Satana, satana, hirveen nälkä! Hei Alpo! Tee ruokaa! Ei se asu enää täällä. Ei niin joo. No me säätekö? Joo, mä menen ihan just. Vittu, mä haluan ruokaa heti! Heti nyt ekistä vitun ruokaa! Meillä on järki lähteä, kun on hirveen nälkä! Jammu! Tää jääkaappi on ihan tyhjä! Hää? No miten se on mahdollista? Kun ei sitä kukaan täyttänyt! Alpo, perkele! Ei se asu enää täällä! Mut hei, mä soitan tuolle pizzamiehelle! Ei se hätä oo! Ui jumalauta! Kipe! Mikä mä kaupassa ja siivoo? Kato, terve! Mitä sais olla? Kipe täällä morjesta. Joo.
Nyt tarvittais tota... Kuulit sä vittu mulkku, me käymään kaupassa, kun meillä ei ole edes kaljoa! A. Mulla ei oo penniäkään rahaa. Ja B. Se on toi satanas purkupekkuli, joka täällä koko ajan oksentelee joka paikkaan. Pyydä sen siivoon. Niin. Mitäs? Siivous, puke! Hei, tuo ihan kaikki, tuo kaikki. Joo, ihan saa. Voi vittu, sotana. Ajatteliks sä ihan saman mitä mäkin? Joo, me tarvitaan Alvo takaisin. Oh joo. Mä kyllä ajattelen, että mä vedän tuolta pekkulilta niskat nurin ja hautaan tuolle takapihoon. Hei, toi sun idea on aika hyvä kans. Voidaan parempi sillä niinku pidemmällä tähtäimellä. Niin muuten. Missä vitossa se paskalla ja asuu nykyään? Pizzaa! 60. Joo, Alpo varmaan maksaa. Häh? Ai niin joo, niin joo. Niin maksaa. Niin. Alpo perkelee. Pekkuli! Sulla heittää 60. Mikähän väärin sinä setelleenä sinä haluaisit? Katsokas pojat, mitä ostin viime viikolla Israelin matkaa varten. Uusi arsenaali. On kuullut vähän juttuja, että... Tällä kun ihmistä ampuu, niin kallo halkee. Meillä ei nyt sitä 60 ihan heti oo sulle maksaa. Tää vittua saatana sikapaskaruulta. Okei poika, pistä tussari maalle. Mitä perkele? Mitä missä? Arvo myötä! Tässä ei kuule paljon puheita on. Mä tiedän yhden jutun. Mä tiedän salaisuuden. Alpo sanoi, että se yrittää vikitellä sun äitiä ja sisko. Mitä si on persettä? Joo. Se sanoi, että nyt kun sulla on oma käppä, se voi kutsua ne sinne. Se meinaa panna niitä. Eikö se sanonut niin kipeä? Joo, taisi se semmoista vähän puhua niinku. Kyllä mä kuulin ihan. Jammu, säkin varmaan kuulit. Ei varmaan oo sanonut. Ei se nörttinyt mitään tollaista. Miten vittu? Ette te ollut täällä silloin? Se yrittää kusettaa teitä. Yrittää kusettaa kaikkia. Joo, se sanoi, että kun sulla on oma käppä, niin sitä tulee kova naama. Se härittelee hakkaa ja se hakkaa sukki jammu. Ja sitten se sanoi jammu, että sulla on pieni kulli. Ja se ei seiso ikinä, paitsi mun kanssa lenkkisaunassa. Silloin kun mä oon suihkussa kaksi, niin se seisoo sillä. Joo, ja se sanoo, että sun iskut ja potkut on kuin ihan pikku vauvalla. Voi sano Alpo niin. Satana, kun mä saan sen nörtin kiinni. Just! Meidän tarvii porukalla nyt tehdä tälle Alpo-asialle jotain. Missäs tää Alposta oikein asuu? Mä tiedän kyllä. No mistä sä mukaan sen voit tietää? No, mä seurasin sitä ja mä kattelin sen keinuvaa persettä. No nyt me tarvitaan enää kunnon suunnitelma. Peltsi, ottakaa. Siinä on boolia ja popcornia ja sipsiä. Juu, en mä nyt kärkeä, kun mä irkkaan mun Doom-joukkueen kanssa tässä huomisessa strategiaa. Joo, ja mä aloitan tähän nethäkkiplugin ja mä voin pelata sitä sitten ihan missä vaan. Älkää peläkkö, pojat, toi täysin alkoholitonta boolia. Ei vai, on tää hienoa kyllä. Vihdoin on oma kämppä, oma rauha. Ei tarvii enää näitä kauheita kämppäkavereita kestää. Niin! Kerro muuten vielä nyt sun kämppiksestä, jammuista ja kippeistä. Mitä kaikki ne teki ja kuinka naisi niillä oli? Niin, ne on sikafantsuja jannuja. Joo. Kerran mä olin unten mailla, niin mä heräsin keskellä yötä kaameeseen meteliin. Mä menin sitten kattoo sinne olohuoneeseen, että mitä siellä tapahtuu. Niin kipe oli tuonut varmaan joka ikisen naisen baarista mukaan. Se oli aivan kamala. Ne oli kaikki ilkosen alasti siellä ympäri juovuksissa tietysti. Se oli niinku jokut roomalaiset orkeet. No, sitten Jamu päätti, että kunnon orkeissaan pitää aina olla raakaa väkivaltaa kanssa. Se otti mua ryysyistä kiinni ja paiskas mua. Mikä se oli? Ei tänne pitäisi olla ketään tullut, sitä on huippusalaiset bileet. Voisiko se olla se Rantane? Rantala? Ei se on mahdollista. Eikö se sanonut, että sille jätkälle kaikki on mahdollista?
miten tää on mahdollista? En mä oon kenellekään kertonut näistä bileistä. Sana kiertää nopeasti. Ja sitä paitsi mä halusin nähdä sut taas pitkästä aikaa. On se Alpo aika, Sonni. On. No, tota, kuule, tuu sisään, tuu sisään. Katsotaan sitä myöhemmin. Nämä on kyllä tosi ihku bileet, mutta vähän kaipaisi kyllä jotain actionia lisää tähän hommaan. Pitäisikö soittaa Kipeä ne muut paikalle? Mä kyllä oikein tiedä. Soittaisit niin. Mä olisin sulle hyvistä bileistä todella, todella kiitollinen. Mä annan sun rillit huuluun. Mä kyllä oikein tiedä, kun mun sipsikkö melkein on. Soita nyt, pentele! Jos mä nyt sit soitan. Kipe! No se on Alpo täällä, voi. Oh, tota, mulla on pienet bileet täällä, voisitko sä soittaa? Anteeksi, toi ovikellos. Niin Kipe, haluaisitteko te tulla tänne? Ootes vähän, mulla toi ovikello soi, mä avaan. Joo, kyllä me voidaan tulla itse asiassa. Me vittu me satana nerkit. Vittu tätä vaivaa! Mitä sä oot tehnyt tällä, hä? Kerro, saatana, vittu! Mä oon pornoo! Kyrpää perseeseen, saatana! Jumalauta! Tää on ihan paskana! Tee tälle jotain! Ei tää toimi! Hei, Pekkuli, oikeesti. Voiko tää musiikkia pistää vähän hiljemmalle? Naapurit ihan eri. Se on tärkeä. Tää on tärkeä. Mikään soft, vaan kova! On kuullut, että tällä kun miestä ampuu, niin pää räjähtää. Oletko sä kuolla? Jos et, niin ota kaveris ja painu sian perseesi. Älä välitä, Alpo. Mä oon vielä täällä. Alpo, hei! Missä kaikki ämmät on? Mun tekee pillua mieli. Mä oon päästä paneen vittuun! Et saran, ette koske enää! Ette enää ikinä! Hä? No, anna olla. En mä olis kyllä koskenutkaan, että... Alpo, sä oot mun sankari! Hyi helvetti! Samara, mitä?
Tankkeri, olis kaikki valmista? Hei, tulee paikka! Teillä on noin 10 sekuntia aikaa painaa vittuun täältä. Aika hyvä. Koto! Koto! Oi, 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 että! Hei, Pekku, mene vittuun siihen! Vähän ruokarauhaa! Eiks ollut Alpo hyvä, että pääsit muuttaa takaisin tänne kämppään? Sait meidän kaveristit takaisin. Ja sit se 500 tonnia sieltä vakuutusyhtiöstä. Niin, onneksi oli sitten terroristivakuutus. Sain äiskän ja iskän mökin takaisin ostettua. Siis mitä vittua? Etkä sä nyt mennyt tommoseen paskaan rauhojastuhlaan? Okei. Sori pojat. Mut oikeesti pakkohan se on myöntää, että kyse alkoi tylsäks käymään se elämäsi jäät Mäkkäri ja Peltsin kanssa. Vaikka täällä teidän kanssa on jatkuvasti solvataan ja nöyryytetään ja pahoinpidellään. Sukupuolen elimiäkin hypistellään. Niin että ei mun itse tunto kyllä tästä mihinkään pääse kohoon. Mutta Pentele, ei täällä tylsää aina kantuu. No ei varmaan, kato. Tää on tätä juhlajätkäjän elämää.